hyvä kuntonen. Vajaako päästä sen vapaaksi? Se ei pärjää luonnossa, turha toivo. Ilves on nähty jo aivan ruma. Se hyökkäsi koululaisten kimppuun. Se hyökkää kenenkään kimppuun, ellei sitä ahdistella. Minä ymmärrän teidän huolenne poron kasvattajina. Et tule neuvomaan meitä, miten pitää elää. Jos se osaa saalistaa ja on kunnossa, se selviää kyllä. Sä tajua, että sillä ei ole mitään mahdollisuuksia, kun Haapala lähtee tappamaan sitä. Pidä kiinni! Selvitään.